Tää ei toimi. No muuten se on niin roskaa, että se on näin korkea. Ei, mutta tiedätkö kun... Eilen Sanella. Toimii semmoinen, että jos rappuna on niin korkeampi kuin aikaisemmin. Niin sit se on vaikeampi astua. Tää on kyllä ahtaampi kuin tanssimeista. Se on käynyt siellä? Joo. Okei. Tää on paljon ahtaampi kuin. Aivan mukava. Mä menen päivänteen. Ja siellä oli semmoinen leveä. Oi oi. On nyt se on korkea. On nyt se on hyvä. Ei. Tuossa on korkeusmitta 33 metriä tuolla. Niin. 82 mennään, se tulee vielä hämähtää. Saa näyttää tuota koska ne ei hirveästi. Ja ne on kotoisin sieltä kirkkosalin etuosasta. Siellä on ollut 33 metriä. Tässä on oven pielessä. Viimeinen laittaa tämä oven kiinni. Ihan kiinni. Siitä on kyllä aika paha. Tässä voi pyöriä silleen takaperin kuperkeikalla aika hyvin. Käytetään alas. Kello kun ensimmäinen vaatteet. Siinä vois käydä kyllä kiva. On kuumottavampaa jolla tulla alas yleensä. Ne on. Tiedätkö kun askeleet vaihtaa silleen. Tän ei tästä näin, mutta Nyt mennään tuohon katon päälle ja tullaan tänään sitten takaisin ja sitten lähdetään tästä. Ei. ei kyllä. Nyt niinku tuolla. Nyt me ollaan kirkkosalin päällä, eli tässä on se 9 kerroksen kerrostalo tuolla alla, näiden kupolien alla. Eli kun katsotte kirkkosalin siis ylöspäin, näette nämä niin kuin sieltä päin. Tässä on 20 senttiä vähintään on villaa ja sitten on tämä kangas tässä päällä. Ei ole lasikuitua, ei ole myrkyllistä tätä näin. Asbesti ei ole, vaan on lasikuitukakkas. Ja yksi opiskelija edusti, että uskalla mennä sinne, tuossa on vielä lähellä. ja kyllä se kestää, mä olen joutunut paljon siellä joskus käymään, joskus aikanaan. Ja tuossa on muun muassa tuommoiset johdot. Tuossa on johtokelat, siellä on puolesvälissä, kun katsotte kirkkosaliin, siellä roikkuu tuommoinen mikrofoni, ihan yleisö mikrofoni. Ja täältä saadaan sitten laskettua alas, että jos siinä tulee joku vika, että korjataan. Niin paljon tuli ehtoolliset vikarit. Ja kultapuli, siellä on Kastemallin pohja kullattu. Kyllä vähän hattuinen. Vai. Joo, tässä on mun puolella näyttää. Hyvä vähän. Yhden tutkijan kanssa mä olin täällä ja hänellä oli tehtävänä, se teki varmaan tämän gradua. Hänen tehtävänsä oli laskea, kuinka monta tiiltä kirkossa on. Mitattiin ja kattos ja mittas ja sitten päästiin tästä mittaan ja tuleehan monta viikkoa oli mukaan sitä kierteliä. Sitten lähdettiin mun sähköpostiin, mä laitan nyt sitten lukumäärän, kun sä saat sen. Noin 2 miljoonaa tiiltä, et se oli vaan noin. Noin. Niin. Ihan uskottava summa. Tämä on niin kiinni ja viimeinen.
Syöksä lähi? Eli ei oo puolivälikään vielä. Kyllä Annaa kaduttaa. Niin. Niin kuin se rouvakin siinä sanoo siinä alhaalla. Et ymmärrätte, että tää on niin oikein. Ei ole kaupasta ehkä kaikki. Mutta se aika hyvin satuttaisi. Se seka kaatuisi. Lähtee pyörimään. Lähtee. Lattia kestää hyvin. Siinä on jalanjäljet. No nyt ollaan tässä kellotasanteella, eli tuossa ylempää nähdään, sitten mä selvitän näistä kelloista vähän. Hienoa puutavaraa on kaikki. Mäntyhonkaa täältä Varsinais-Suomesta kotoisin ja sydänpuuta, eli se on puun keskiosa. Se on mahtavaa puuta. Ja mä voin nyt vähän noita luukkuja aukasta. Se kolisee pikkasen, mutta ei paljon. Näette vähän. Tuo automaatio toimii kaikki. Mulla on tämmönen... Onneksi kello on sillä. Onneksi kello on sillä, että ei ole soimaa. Niin, se sitä korvii. Eikö ne ole vaan tasapuolia? Automatik. Eikö ne ole vaan tasapuolia? Ei niin. Voitko siis lähettää mun sen kuvan tuossa käytännössä? Tämmöistä ei saisi tehdä, että aukaisin. Jos on aivan lopputuli saada. Ei saa niinkin saada. No sen taas mä olen jäänyt painamaan. Hei, voiko siis lähettää? Mennään niin kovin kuin lautaa. Vähän se. Aika mahtavaa. Niin on hieno. Hieno ääni. Tämmönen hiljainen ääni, mutta ei kestä kauan. Tässä on vielä hyvin. Tässä on 6 kelloa tässä tasaisella yhteensä. Ja tuolla ylhäällä on ne 2 aikakelloa, mitkä on yleistä aikaa. Nämä ei ole aikaa, nämä on kutsukellot, eli näin kutsutaan kirkonmenoihin. Tämä on kaikkein suurin kello tässä ja painaa 3600 kiloa. Painaa se jonkun verran. Joo. Miten se on täytyssä? No se mä kerron. Tässä on 4 kellosettä ja heiluttanut joskus tätä. Siinä on tommoset urat tuolla näkyy tuossa päissä ja tuon puolella on ja urat. Ne on roikkunut, siinä on naru ollut ja ne on roikkunut näin ja heiluttanut sitä. Sitten se rupesi niin paljon koko systeemi tärisemään, että se oli pakko laittaa kiinteäksi ja nyt siellä on semmoinen pieni sähkömoottori, kun lähtee kiertämään. Se meni vähän hienommaksi. Muistokelloa saa tilata, jos tuolla seurakuntalainen haudataan tuolla hautausmaalla. Sen saa tuolta sitten hautaustoimistosta tai tuolta kirkkoherravirastossa tilata sitten, että sitä soitetaan täällä, kun se siunataan siellä sitten. Siinä on semmoinen pointti. Ette muista semmoista aikaa, enkä mäkään muista, kun historian vaiheessa oli punaiset ja valkoiset tappeli, olette historiaa lukenut. Ja nämä vietiin, silloin nämä kellot vietiin kaikki turvaan Tukholmaan. Ja lastattiin laivoilla satamassa ja vietiin turvaan ja sitten kun oli turvallista, ne tuotiin takaisin. Miten ne saatiin alas ja ylös? Siellä välitasanteella on semmoinen valtava iso rengas. Mä tiedän, olette huomannut. Aivo Sönnemä sanoi, että siinä oli laivat kiinni. Lapsi sanoi kertoa, että siinä on laivat ollut kiinni. Mutta siinä oli narut kiinni ja ne narut tuli tänne ylös. Ja tuossa on tommosia pyrpyröitä tuossa takana. Ja narut meni sitä kautta ja härät ja hevoset veti tuossa kirjaston edessä siinä torilla. Ne veti niitä alas ja ylös. Ja narun tekijä oli aina kellossa mukana. Se oli siinä, että naru kestää. Jos ei se olisi kestänyt se naru, se olisi tietty mennyt narun tekijäkin kuollut siinä samassa. Yksi mies Joo, oikein. Tämä on taas tämmöinen palokerros. Kaikki on kellitetty noi tolpajuuret ja tässä näkyy Turun palojälki hyvin tässä seinässä. No, se on tuommoista oikein lasittunutta tiltää. Se on sitä aikaa.
Ajatelkaa, kun tämä torni palo. Se oli kauhea soittu, kun se palo ja kuulemma Tukholmaan asti näkyi se, että mitä Turussa poltetaan merkkitulia. Kun silloin aina ennen vanhaan poltettiin näitä merkkitulia. 1827. Silloinhan palo kaikki ja syy oli se kuulemma, että kun oli ainoastaan Turussa oli naisia paikalla, miehet oli kaikki Tampereella katsomassa Tapparan peliä. Tämä kello on Turun palon ennen ollut jo ja Turun paloaikana se putosi alas ja osittain vaurioitui ja nostettiin sitten ylös ja se käyttää näitä viisareita. Eli tässä menee 4 suuntaan akseli ja siellä on se 1,5 metrin se yksi viisari. Osaatte siitä kellon katsoa sitten. Ei kukaan vastannut. Kuinka monta kelloa on kiinnostunut? Oli aika lähellä. Tuolla pieni taulu. Ja mä oletkin kysytteet, että josta Suomi siirtyisi kesällä. No? Eikö tämä paljon kivampaa? Mutta laskit tämmöinen. Eikä mä ole yhtään tikku saanut näistä äiteistä. Mä oon tosi hyvin johtanut. Huomattiin äiti, että ne on todellakin. Tässä on nyt siinä kun noin 3 putkea, niistä meni vairit tuonne ylöspäin tuosta koneistosta ja ne tuo koneisto käytti niitä aikakelloja. Ja tästä kirkkotorni muuttuu puuosaksi yläosa, eli tähän asti on piirtää. Sitten se on muuta yläosa. Tuo yläosa kovalla tuuleen se heiluu semmoinen 30-50 senttiä. Tuo torni, koska muuten jos ei se heiluu, se menisi poikki. Tässä näkee hyvin tätä käsiveisteltyä puuta. Se oli ihan kirven kanssa veistelty ja siinä on vanha naulakin ja siinä on joku onneton kirjoittanutkin siihen puumerkkiin. Mennään eteenpäin. No niin, oli mehän käyty niin paljon. Niin. Ilta jatkuvasti käyty. Ei ole kysymys, mennään eteenpäin. Ei pistä. Niistä laitetaan pattinkin tulos ja ympäri telineet, eli ne on ihan korjausruukkuja. Tuolla alapuolella toiset menee kiertäen ja saadaan tätä tornia ulkopuolelta korjattua. Silloin 70-luvullahan niitä koko ulkopuoli korjattiin. On kysymys siitä. Anna pyörtyä. Ajatteleeko mahtavaa? Kertoo kaikille. Niin lähempää meni ihan alaspäin. Toivottavasti se ei jää semmosen Jos kuuloon. on tänne asti kiinni, niin ihan jaksanut, niin ystävät tulee, niin kyllä ikinä ei mennä mistään niin kuin täällä näin korkeastakaan mistään ongelmaa. Jotenkin täällä on niin. Toinen käsi. Pääsee paremmin. Mä oon ihan kujaa mikä suuntaan. Sauli on lennäksi. Mä en saa vaan käteen Mä luo. oon pelottaa, että miten kujaa. Mä en tähän mene. Tonteen nostoa sitten. Niin on. Mä oon niinku hirvittänyt alaspäin. Se on 5 minuuttia, sitten kellot lyö. Mennäänkö alas? Jos te haluatte mennä alas, voitte mennä. Mä neuvon sit, kuinka tästä pääsee hyvin alas.
Sitten Jere tänne ottaa. Tiedätkö mitä Eihän joku lukko vaan. No vähän voit kokeilla näin tästä ensin. Täällä on kauhia kolo, kun sitä on käännetty näitä kelloja. Se on äänikuttu niin paljon. Täällä puolella tässäkin pian, niin täällä on oikein iso. Niin. Vasara lyö. Joo. Iso kello. Tässä on vielä pintaa. Se olisi just hyvä, jos kännykkä saisi. Sillä, että näkyy Myös hyvä profiilikuva. Tästä ne luukku. Eikö se pallo ole tässä ylhäällä? Joo, se ei se tässä vielä ole lähelläkään. 10 metriä tästä tulee. Miten sinne sit pääsee? Tästä menee luukku, tästä. Joo. Pääsee ja tossa on tikka. Joo. Siellä on tikka. Tällä näkyykö mikä on? Pelkäksä. Joo, no niin. Jouluaattona, jos te olette ollut joulurauhan julistuksessa, silloin tänne sellainen vanha sähkömies kiipeää aina ylös vasaran kanssa. Jos tulisikin sähkökatko, ei kellot töissä ja kamerat näyttää, että nyt pitäisi kello pyörä ja kuva menee ympäri Eurooppaa, että se on aika järkyttävää. On tässä reunassa, kun soin, niin mä pelästyn. Se oli siinä. Ja tämmönen aikauksen. Se oli hieno. Hei, nyt te muistatte tän aina. Oli kyllä hullu. Sai onneksi videoa. Mä en kyllä kuule. Ei Ajattelin, mikä loppunut. synttäripäivä sulla Jonni on. Sä muistat aina, kun sä täytit 18 ja sä olit tuomiokirkon Taas kellotornissa. sultaneet jo 18.